Jos sitä vähän kaurista yrittäis tänään. On tuossa tuo yksi terrierikin mukana, mutta en tiedä miten tuo upottaa tuo. Minkälainen tuo on tuo hangenkuori. Tääkö mies ajolla sitten koetta. Veli tulee tuossa käymään kohta. Kyllähän tässä olisi ainakin tuossa, sinut tuossa mun talon vieressä, niin on kahtena päivänä ollut nyt siinä kaurit siinä pellossa, mutta en ole vihtynyt mennä kyttämään se. Mutta sitten mä tässä, kun olin vähän kahta, niin tässä on tullut kaksi kaurista. Nyt täältä tänne päin tuo jälkeen. Tää oli jo toissa päivänä, kun mä tästä ajoin. Huomasin, että tässä on silloin tän jäljellä. Mutta tää ei tuu tuolta mistä, että ne on tuossa kuusipuskassa, ne on eri kaurit nämä. Okei, tästä on sinne kun mitä tästä on, alle kilometri sinne. Sitten mä niitä näin siellä pellolla, mutta nää ei tuu kyllä, mä kävin tuolta ajan, niin ei nää tuu läpi, että ne on jäänyt tuo tuohon kuusikkoon jäänyt. Ja tästä sitten vaan kokeilijoita toisia. On ne varmaan ne toisetkin siinä aika pienessä alueessa. Ne oli ihan samalla kohdalla pellolla syömässä. Ne varmaan menee vaan siihen mehtiin. No siinäkin on kuusikko, niin siihen kuusipuskaan. No joo. Tässä tuossa mitä saadaan aikaiseksi. Terrierinkin pääsen tuosta. Lähti en tiedä, onko siinä jotain jäniksiä eläkellä, se jäi tuohon pyörimään. Kai se menee sinne perässä. Joo, tulin tänne passiin tuosta yle. Veli lähti sen koiran kanssa sitten. Just kerkisin tähän auton sammutin. Eli kuuluu kaksi paukausta. Samalla tuli viesti, että toinen jäi, toinen tulee sinne. Tästä on 600 metriä matkaa sinne sammua. Joo, jää soottinen. Joo, ei tainnut tänne tulla se toinen. Tai sitten se jäi tuohon välille. Koira jäi heti sinne. Missä toinen kaatui nyt vissiin. Koira nyt pyörii siinä. Mä en tiedä ampuksesta se pompusta heti siinä. Muista koira ei ajanut ainakaan vielä yhtään, ei ainakaan ääntä kuulu. Joo, ei tullut tänne se toinen. Taikka sitten jäi tuohon välille, kun se koira nyt jäi sinne. Missä se toinen on kuollut, niin se nyt jäi siihen. Et ei lähtenyt sitä toista ajamaan. Se saattoi jäädä tuohon esimerkiksi, kun vähän matkaa jää sitten oottelemaan. Mutta yksi on nyt ainakin. Siinä ei kauan kyllä mennyt. Lähti se sitten suoraan pompusta, kun se ampui sen, en tiedä. Eipä soittaa sille. Katsotaan mikä on tilanne. Joo, oli sitä. Sitten kun se kerkesi siihen metään puolelle, niin sitä ne niin koira estäis lähtenyt, mutta ne oli tullut suoraan pompannut ylös ja tullut vähän niinku kohaaksi. Siitä oli sitten täräyttänyt. Ja se toinen lähti kulma suoraan tänne päin niin pitkällä loikalla, mutta ei. Se näkyy se nyt, kun se koira jäi vaan repimään sitä kaurista, nyt pitää se tulee hihnan kanssa.
että koira hihnää tulee tänne päin ja yrittää saa sen koiran siihen toisen jäljelle, mutta jos ei sitten lähde, niin ottaa tästä mun koira sitten autoi. Sitten lähtee hakemaan tuolta kaurissille metässä vielä. Ja hakee sitten sen tuon pulukolla, vaikka sieltä vetää pois tuon pellon yli. Joo, mutta odotellaanpa, se voi tulla se toinen vielä tänne. Se vaan otti pienet spurtia ja jäi tuohon välille. Helvetin kylmä keli, kyllä tasan 10 on pakkasta. Tuulee aika kovasti. Joo, se toisen kaurille, että ne tuli tänne päin. Mutta koira sitten parisataa metriä meni sitä jälkeen sitten niin takaisin, että olisiko se vaan taas yritti mennä sinne sitä kauriin raatoa pöllyttä. Sitten se tuli tähän sitten tielle se koira, mutta en saanut kiinni, niin se lähti tästä sitten. Tuossa joku kävely, niin se lähti tuota uraa myöten, että jonkun jäljen otti tuolta, nyt se menee tuonne. Menee tuonne järven rantaa tuolla, niin lähtee tuonne vastaan, että saasin tuolta joen varresta kiinni. Veli lähti tuosta hiihtämään justiin sitä toista nyt lenkkiä. Mä katson tästä tieltä, ettei ole tullut tän tien yli. Se on sen koiran vaan pois, kun ei sitä näköjään tullut mitään tuossa koiraa. No niin, saanhan mä se koiran kiinni. Se meni tuonne melkein kävi tuolla seuraavalla tielle. Ei tullut ihan sinne, lähti omien jälkeen takaisin. Just kerkisin tänne takaisin tänne samalle tielle, mistä se tuosta lähtikin. Se toinen oli mennyt tuolta pellon yli tuonne. Se oli aika pienessä lenkissä. Täytyy mennä tuonne passiin vähän eri kohtaan. Niin jäähänpäs tähän passiin sitten. Tuossa ei ole varmaan kaukana tässä kaura. Otin tuossa koiran jalakoikin. Ei ole etujaloissa, ei ole mitään, mutta takana. Näkyykö tuolta? Tuolla on pikkusen verta. Laittaa saa jo koira kiinni sitten. Vai mitään, ei olisi Liisa vielä halunnut lähteä. Rupes auton versemään. Joo, tämmöiselle ajo-uralle toin passiin tähän. Ajomies nyt 300 metrin päässä tulossa suoraan tänne päin. Ei ole mikään hyvä näkyvyys, mutta tää on tämmöistä maalaista puskaa. Mä voin katsoa vähän vielä tuossa tutkassa, että missä kohdalla tulee ukko tuolla, kun se on. Ja aikaisemmin huomannut, että tuolla miesajolla saattaa niin se kauri olla, niin on 50 metriä tämmössä risukossa, niin 50 metriä niin ajoi miehen eilen. Ottava koko ajan vähän suunta, että mihin uskaltaa ampua. Joo, ei tainnut tulla tänne päin, lähti justi kurvaa tuonne. Tuosta saan 60 metrin päästä meni tuolta. Näyttää kun tulet takaisinpäin, mistä tulikin. Tai sitten se jää tähän reteikköön heittää semmoista ihan pientä lenkkiä se elukko. Mulla sitten tekee semmoisenkin. Mä tulin nyt vasta mieleen, olisi voinut koirankin tuohon puuttaa perää ehkä vielä. Tosiaan mitä ajattelin tulla, että se ei mennyt kuin 200 metriä jälkeen, mutta se oli se ei ollut sen jälkeen. Se oli yöllistä jälkeen, mitä se meni sinne. Koska ne tuli tänne ihan eri suuntaan, tuli tää elukka sitten. Mutta en tiedä. Tässä on kyllä vähän yli tunti enää valoisaakaan. Onko sitä ehkä?
Tulin vielä näkemään. Joo, kyllä me luovutetaan nyt. Se on, että se toinen on vielä tuolla metässä se toinenkin kauden, niin saisi jo kesä tuossa sille pois, niin ehtii ennen pimeätä. Koirakin näki, mä ajattelin nyt kun se kauris tulee tänne, tulin tähän auttamaan hiihtomiestä, niin tässä rusakko veti tuossa yhtäkkiä sivulta. Mikä se oli? Mikä? Vai lähtikö se tuosta? Mä pysähdyin tähän äsken niin autoon, kun kuva tuli, kun se tuntui, en tiedä. Tuuli se paino. Koira kerkis vähän repiä karvaa. No niin, siinä on sitten. Se on hyvä ja maksaa ja sitten koirille tuosta keuhkoa. Joo, mennäänkin tuohon veljen luo sitten nylykymään siellä palauttelemaan saman tein tuossa. Ei mulla tuossa oikein mitään tiloa, se olisi mennyt pihalla melkein. Nylykeni niin saa on niin kylmä tuuli käy sitten. Kaikki paleltuu. Mennään tuonne autotalliin lämpöisen. Tulee tässä vähän matkaa, mutta miten tää tieni niin pikkusen liukkaassa kunnossa. Vaikka tää on yleinen valtio ylläpitämä tie, niin ei hiekan jivääkään tässä koko matkalla. Aivan peili jäässä. Joo, siinä nyt ois. Palauteltiin tuossa. Hän tietenkin jää vielä näin vähän, mutta ei nyt ole niin vähän. Aika hyvin oli osunut se. Siinä päässä oli hauli ja sitten on täällä. Sitten täällä takanakin pari 2,7 mm unaa, kun se oli. Hyvin se putosi. Joo, tarkentaa, kun se. Joo, tuossa katseltiin vähän noita hampaita, niin
Tää niinku aikuinen on selvästi. Sitten no ihan varmaan yli. En tiedä, kyllä se. Se vissiin ylivuotinen. Mitenkä iso kokoinen, kun se oli kaksi, kun mä niitä parina päivänä seurasin, niin se on ihan täysin saman kokoisia oli ne kaksi. Ei siinä niinku ainakaan varaa ja emää ollut. Tää on niinku. En osaa kyllä sanoa varmaan, mutta kyllä se varmaan sanotaan, että se on ylivuotinen. Joo, piti vielä tuossa noin tuolla nahaankin. Nahaan tuonne pussiin, ensin kaverille se tekee sitten semmoisen samaanin rummun.